No niin, terkut täältä Telentokselta saavuin ja siellä on isäntä vääntää hikihatos duunia. Aurinko paistaa, jotain myrskyyn on luvannut. Aika huikee on paikka. Kädessä vähän kurkkaa. Katsotaan kestääkö toi netti tänne saakka tuolla mun kännykällä. Siinä on fillari. Tää on vähän tuonne testiveto. Tuolta mä niinku saavuin. Tuoltakin mä saavuin potskilla toho, niin kutsuttu satamaan. Ja täällä mä nyt sitten oon. Ja tonne mä ylös sitten meen. Sieltä pitäisi tulla aamuja ja laskuja. Pieni saari tää Telendos. Mut kerta kaikkiaan ihan huikee. Ei paljon niinku sanoja löydy. Ja nyt mennään kattoo tonne ylös. Otetaan puhelin vielä mukaan. Kivan näköinen tuo logo, mä dikkaan kyllä. Telendos. Kaita siellä joku lentelee. Supermakee meistä. Tuolla on ihan supermoderni kylppäri kanssa. Mä tuun vetää täältä livevetoja kaikenlaista maisemaa ja tuolla on kanoja ja liskoja ja kissoja ja koiria ja tuolla on kalastajia ja kaikkea muuta ihmisiä ja tuolla on kauppa ja kiska. Sinne se sitten onkin. 50 ihmistä asuu. Ehkä nyt kesällä se 90. Muutaman turistin nähnyt tossa. Niinku 2. Ja sit minä. Ja tulin tommosella pikkubotskilla Tollastin kanssa, niin kuin siinä edeltävässä live-jutussani, niin tai sitten nähäkin, niin siellä se oli kyydissä. Mä jouduin odottaa vähän isompaa botskia, että se lähti. Silloin oli vähän väljempi toi aikataulu tuolle kilometrin matkalle, kun noilla muilla venhehillä. Ne meni kyllä varmaan 15 minuutin välein mun mielestä siinä. 3 € suunta. Kaupasta löytyy kaikki perussysteemit. Tai, no joo, ainakin mä otin ne mitä siellä oli. Mut sitten tuolta toiselta puolelta löytyy sitten isompaa kauppaa. Alright. See you later alligator and have a nice day. Moikka! Scotia. Ooh la la!